Radio Nostalgia. Hyvän mielen radiokanava. Radio Nostalgiassa puhutaan tänään taiteista, kuvataiteesta paremminkin. Ja minulla on lähetyksessä puhelimitse mukana kuvataiteilija Sini Kunnas. Terve Sini. No hei kaikille, ihan alkanutta syksyä. Sun taidenäyttelyn avajaisia vietetään ensi lauantaina eli 28. päivä syyskuuta. Ja paikka on G12 Helsinki-niminen galleria, joka sijaitsee Boulevardin ja Annankadun kulmassa siellä Annankadun puolella. Ja tämän taidenäyttelyn nimi on Musta muistot ja siellä nähdään ihmismaalauksia. Kuvataiteilija Sini Kunnas, tuo otsikko on sen kaltainen, että se ei välttämättä ihan heti avaudu kaikille. Kerrotko vähän lisää? Joo, siinä on pieni ehkä sellainen sanaleikkikin tämän musta värin ja merkityksen kanssa, että mustahan on tämmöinen kiinnostava väri sillä lailla, että se on myös symbolinen, koska luonnossahan sitä ei hirveästi semmoisena esiinny, vaan enemmänkin tummia harmaita ja tummia sekoitteita. Mutta semmoinen todella musta, niin se on ehkä mustuaisissa silmissä tai yön musta taivas. Ja mä valitsin sen tämmöiseksi miljööksi, mistä nousee sitten jokainen suulaama kuva. Ja ne ei ole minun muistojani, vaan ne on tämmöinen ajatussisältö, jota kautta mä toivon, että mä voin romantiikan ja haikeuden ja muistojen miettimisen kautta ja näkökulmien kautta tuoda ihmisille semmoista ajatusta siitä, että me voidaan itse valita, mikä on se näkökulma menneeseen. Ja ennen kaikkea visuaalisia muistoja me voidaan ihan säätää, kun se suru on mennyt menneisyydestä tai kohtaamisista, jotka ovat jääneet sitten taakse. Niin sitten me voidaan ruveta työstämään sitä omaa yhteyttä niihin muistoihin ja katsella oman pään siis, minkälaisia ajatuksia itse valitaan. Sellainen aihe on tällä kertaa näissä töissä. Kuulostaa jotenkin, sanoisiko peräti, positiivisen nostalgiselta. Mutta hei, siis suudelmakuvia, niinkö? Kyllä, joo. Eli mä huomaan, että kun taiteilija puhuu rakkaudesta ja suudelmista, niin se vähän herättää hämmästystä, että mitä, että tämähän on myönteinen ja iloinen. Mutta että taidehan sisältää monia asioita ja nimenomaan se monipuolisuus tekee siitä kiinnostavan ja jokainen meistä on omanlaisemme taiteen tekijä. Mä oon tehnyt hyvin monipuolista taidetta tämän 15 vuoden aikana, mutta muutos on mulle luonnollinen, että harva ehkä tietää, että mä oon asunut 22 paikassa elämäni aikana ja tullut Suomeen Englannista vasta 7-vuotiaana, että koko tämä mun polkuni niin kuin tukee semmoista muutoslähtöistä ajatusta. Ja tämä suudelma on minulle tämmöinen teema, joka yleisesti koskettaa ihmisiä. Ja mä koen, että meillä kaikilla aikuisikään mennessä on näitä romanttisen kohtaamisen muistoja. Joskus se on voinut olla hyvin pitkä liitto, joka on ollut elämän tärkein suhde, se ainokainen. Joskus on sitten kokeiltu parisuhteita, jotka eivät ole toimineet. Toiset on päättyneet luonnollisesti, toiset sen takia, että ei ole voinut jatkaa. Et se on niin paljon erilaisia muistoja, mitä meillä on. Ja just se oma näkökulma siihen omaan polkuun, mitä pitkin on kulkenut, niin se voi olla hyvinkin ravitsevaa, kun niitä visioita pitää mielessään, mutta sillä että ne antaa jotain. Ja näistä jokainen maalauksista on semmoinen, että mä en ole itse, ne ei ole mun omia muistajani, vaan ne voi olla kenen tahansa romanttisen kohtaamisen tunnaamia. Eli elämähän on vähän kuin taide, sillä tavalla riippuen ihan, mikä meidän mielemme tila on. Kuvataiteilija Sini Kunnas, sen lisäksi, että tämä G12 Helsinki on galleria, niin se on myöskin taidelainaamo. Galleristi Anni Koskinen, joka tuota G12 Helsingin on perustanut, niin hänkö lainaa sieltä taidetta? Joo, että Anni Koskinen tietysti on myös Kuopiossa. G12-galleriat sijaitsee Kuopiossa ja Helsingissä. Mutta tämä taidelainaamo toiminta on minusta kauhean ihana tapa hankkia taidetta, koska siinä voi tavallaan semmoisella yhdenlaisella osamaksuperiaatteella saada omistukseensa hyvinkin nimekkäitä taiteen tekijöiden töitä. Eli se on minusta tosi rohkaiseva taidehankkijalle, koska yksi taideteos saattaa olla aika iso hankinta sitten monelle, mutta on mahdollista hankkia osamaksujärjestelmällä. Ja sitten jos teoksen palauttaa kesken, niin se on kuitenkin jonkun aikaa ollut
ollut kotona, mutta sitten siirtyy omaksi, kun se on maksettu loppuun, niin se on aika kiva taiteen myynnin toiminta. Voiko myös näitä sinun suudelmamaalauksiasi lainata tai ostaa osamaksulla? No, mun toiveeni on tietysti, että ne löytää jo ihanan kotinsa tämän näyttelyn yhteydessä lopullisesti siinä mielessä, mutta mä olen erittäin iloinen, että jos osa niistä siirtyy myös sinne lainaamoon tämän näyttelyn jälkeen. Mä en vielä osaa sanoa yhtään, että minkälainen tästä 3 viikosta tulee, kun tämä näyttely kestää tuonne 17. lokakuuta asti. Mutta jännittäin odotan sitten, että mitä sen jälkeenkin tapahtuu. Okei, eli sanoit, että 3 viikkoa on tuo Musta muistot ihmismaalauksia näyttely siellä esillä. Mihin kellonaikaan G12 Helsinki on auki? Siinä on aika sama systeemi kuin monissa näissä taidepaikoissa, eli maanantaisin se on kiinni. Mutta tiistaista torstaihin se on 12-17 auki ja perjantaista sunnuntaille 12-16. Ja galleria12.fi on semmoinen kiva yleinen tietolähde, sieltä saa kuvia ja näkee aikaisempia näyttelyitä ja sitten tulevia ja tätä nykyistä. Että mä oon oikein iloinen, jos kävijät laittavat viestiä ja jättävät sinne sanan, niin se aina ilahduttaa taiteen tekijää, kun se puurtaminen on aika semmoista yksin istumista sitten studiolla, niin on kiva kuulla, minkälaista palautetta näyttelystä tulee. Radio Nostalgia.